Anna mennä. Come on. Hyvä. Nyt on varma ote siellä. Tuo vaan jalka. Come on. Hyvä. Joo. Saatko? Siirrä. Pidä. Anna mennä. Pitää. Joo. Rauhassa vaan. Rauhassa matsiin. Come on. Sä ehkä matsasit jalat siihen nyppyyn viime kerralla. Come on. Anna mennä vaan. Come on, Simo. Hyvä ote. Ei oo pikku muuvi vaan. Joo. Come on, Simo. Hyvä. Anna mennä. Sitten sinne krattoniin vaan. Puske vaan. Yes! Yeah!